Joo, tässä taas. Myös venäläiset pakenevat Venäjältä. Tässä on ollut juttua siitä, miten Suomeen tulee aika paljon tästä allergojunan kautta niin kuin venäläisiä Helsingin rautatieasemalle. Eli venäläisetkin ovat nyt siirtymässä pois Venäjältä. Tietysti kun lentoliikenne on seis ja sulut on sinänsä, junaliikenne on ainoita ja Suomen kautta tulee, koska no, meillä on lentoliikenne tästä eteenpäin ja niin päin pois. Ja osa venäläisistä, no, ne on pakenevasta pysyvästi. Sota ja tämä taloudellinen romahdus, joka on nyt pakotteiden seurauksena tulossa, no, Venäjälle ja kyllä se varmasti muutakin maailmaa koskee aika ikävästi. Ja sen Venäjän hallinnon teot, niin kuin sodan vastaisista jutuista, niin voit joutua niin kuin 115 vuotta vankeutta. Eli se on aika hauska tilanne tässä vaiheessa. No itse asiassa kaukana hauskasta. Mutta tässä vaiheessa perheelle tulee vaikeus, varsinkin jos ei jo tehnyt jotain sinänsä siellä, että allekirjoittanut tai kommentoinut jotain jossain, niin siinä vaiheessa alkaa ihmiset tajuta, että nyt on aika ikävä juttu. Eli ihmisiä on ruvennut pakenemaan sinänsä. Moni, jolla on yhteyksiä muihin maihin, ne on lähdössä sinänsä. Ja tässä voi olla sinänsä, että ne, joilla on varallisuutta, myös taitoa ja kykyä, ne lähtee sinänsä myös. Eli tässä on se seuraus. Aiemminhan tässä on, että Venäjältä on muuttanut, ja no, muistakin Itä-Euroopan maista ihmisiä, jotka on kyvykkäimpiä, älykkäämmät ja koulutetummat ja muista. Hei, lähteehän Suomestakin sairaanhoitajat muualle, koska ne saa parempaa palkkaa muualla sitä koulutuksesta, mitä ne on saanut. Ei tässä ole mitään uutta. Nyt se on vaan ehkä kiihtymässä tässä tapauksessa Venäjältä tässä vaiheessa. Tämä, no, aivovuoto ja muu vastaava. Ne oikeasti pelkää, mitä on tapahtumassa. Tässäkin on joitain haastateltu, joku taloustieteilijä ja muita vastaavaa, joka on tehnyt uraa Venäjällä, mutta nyt se on pelkää, mitä Venäjällä on tapahtumassa. Eli se haluaa pois sieltä. Perhe on lähtenyt mukaan, että nyt on muutetaan. Tämä voi olla kiihtymässä sinänsä. Varsinkin jos säätätilasta tai sotalaista puhutaan, miten pakko värvätään niitä, jotka on vastustanut hallintoja, pistetään johonkin rangaistuspataljoona ja sitten lähetetään sotaan. No, sehän onkin aika hauska tilanne. Joudut taistelemaan ideologiaa ja hallinnon puolesta, joita vihaat, joka haluaa susta eroa, ja sut silti laitetaan taistelemaan sen puolesta. Tietenkin tässä miettii, että eikö ne sitten käytä aseita tai muita, että pääsis sitten kapinaan. No, niillä voi olla perheet panttivankilla. Kysy Kiinalta, se on hyvä tekemään sitä, tai Pohjois-Korealta. Kyllähän niitä nykyaikanakin löytyy tällaisia hauskoja hallintoja. Eli tämä voi olla oikeasti edessä. Ja siinä vaiheessa rupeaa moni miettimään, varsinkin sitten niin, mä voin saada 15 vuotta, kun mä oon sanonut jotain, mitä käy mun perheelle sinänsä. Ja se voi olla just, että kiristyykö tässä, kun tämä juttu, että kuukausien vuoden päästä mä oon siellä vankileirillä ja mun perhe on, no, mä en tiedä missä. Siinä vaiheessa osa ihmisistä rupeaa poistumaan tässä vaiheessa. Ehkä nämä ensimmäiset on niitä, jotka pääsee poistumaan. Ja mitä me tiedetään, voihan se maa mennä kiinni, ettei rajan yli enää pääse ainakaan tavallisilla konsteilla. Eli tässä voi olla tapahtumassa jotain merkittävää sinänsä. Ehkä tämä on vain ensimakua tulevaisuudesta. Mutta muuttujia on edelleen paljon. Ja asia jatkuu eteenpäin omalla painollaan. Ja sitten tapahtuu jotain yllättävää taas. Katsotaan nyt, mitä tässä lähtee tapahtumaan. Mutta venäläiset on ruvennut pelkäämään. Tai no, ne on aina pelännyt, mutta nyt pelkää entistä enemmän. Ja osa päättää, että riski on liian iso, jos mä jään tähän Venäjälle. Aika poistuu. Tässä kaikki. Jatkuu.